Itämeren kaasuputkihanke on alkanut puhuttaa Baltian maita ja Ruotsia, joissa pohditaan sen mukanaan tuomia vaikutuksia. Suomessa hanketta pidetään puhtaasti ympäristökysymyksenä. Tutkijalla on asiaan toisenlainen näkemys. Kyllä siitä tulee ikään kuin uhka ja sitten tulee tämmöinen strateginen sijoitus ja strateginen tämmöinen installaatio, jota sitten pitää vahtia, ja Suomi ikään kuin tällä tavalla saa uuden sotilaallisen rasitteen, eli meille tulee jotain velvollisuuksia tai meidän pitää johonkin varautua tai pitää toimia jollain tavalla, niin kyllähän se on niin iso asia, että se koskettaa koko tätä isänmaata ja koko tätä kansaa. Ja se on tärkeä asia, että sitä ei saisi niin kuin, sitä ei pelkästään ympäristökysymyksenä pidä ottaa, vaan ihan semmoisena kuin se asia oikeasti on. Suurta epäluuloa hankkeeseen tunnetaan Puolassa, Virossa ja Liettuassa. Hanketta ajava yhtiö puolestaan on korostanut, että putki lisää varmuutta ja vakautta. Nähtävästi tästä tulee tämmöinen Itämeren asia, että se on siinä mielessä, ollaan samassa sopassa nyt. Jos se putki tulee, se kyllä yhdistää niin hyvässä kuin pahassa Ruotsin, Baltian maat ja Suomen ja Venäjän tietysti. Suomessa putken tulo tietäisi töitä ainakin merivoimille. Se joutuisi rakentamaan pitkälti uudelleen vedenalaista kuunteluaan, jota putki muutoin haittaisi. Tutkija peräänkuuluttaa nyt avointa keskustelua. Varmasti, kun tämä on niin merkityksellinen asia, niin sitä pitäisi varmasti keskustella ja miettiä, että onko tämä asia tosiaan näin. Ja varmaan se instanssi, joka sitä voisi tehdä, on Suomen eduskunta, koska sehän on se, joka täällä päättää loppujen lopuksi.